Sakka sumu peittää saariston ja samaan aikaan Tuuvan luokkakaveri katoaa. Tämä on Valon mysteerit. Tervetuloa mukaan! Tuuvasta on tuntunut koko syksyn, että jotain on vialla. Hän on alkanut nähdä outoja hahmoja ja kuulee, kuinka meri kutsuu häntä. Me oltiin Akselin kanssa suunnistamassa koulun suunnistuskilpailussa. Yhtäkkiä se vaan katosi. Tuva tuli sinne myös ja auttoi, että mäkin olisi eksinyt. Meistä on tullut sen kanssa tosi läheisiä sen jälkeen. Jotkut epäilee, että Tuvalla olisi jotain tekemistä Akselin katoamisen kanssa, kun ne pitää sitä vähän outona, mutta mä kyllä tiedän, mitä mä näin. Mistä Sakka sumu on tullut? Mitä ovat Tuuvan näkemät hahmot? Entä löytyykö Aksel? Tämä oli Vanamo mysteerit. Kiitos seurasta!